työntekijöiden pitää ensin rakastaa sitä yritystä, niin sen jälkeen voi sit asiakkaatkin rakastaa. A-Vaihtbang on kasvumarkkinointitoimisto. Me autetaan meidän asiakkaita rakentamaan semmoisia yrityksiä, johon sekä työntekijät että ne asiakkaat haluaa sitoutua. Eli usein ehkä asiakkaat saattaa miettiä sitä myynnin tai markkinoinnin kehittämistä, tai totta kai heidän kuuluukin miettiä heidän asiakkaitaan. Mutta samaan aikaan, jos mietitään, että kuka loppuviime niitä asiakkaita palvelee tai lähtee rakentamaan niitä asiakassuhteita, niin se on se oma henkilökunta. Siitä on noin 5 vuotta aikaa, kun me lähdettiin meidän koko henkilöstön voimin kirkastamaan niitä arvoja. Rakkaus ja välittäminen, isosti ajatteleminen, itsemme haastaminen ja yhdessä onnistuminen. No, jos ajattelee sitä meidän strategiaa ja tavoitteita, mitä kohti ollaan menossa, niin henkilöstöllä on siinä ihan tosi iso merkittävä rooli. Sitä varten lähdettiinkin miettimään, että me tarvitaan sitä osa-aluetta mittaamaan joku ulkopuolinen taho. Great Place to Work oli hyvinkin luonteva valinta ja mielikuva oli semmoinen, että tuohon porukkaan mekin halutaan kuulua ja ne jakaa sitä ajatusta, miten mekin uskotaan, että hyvää työpaikkaa voidaan olla rakentamassa. Tämmöisessä itseohjautuvassa työssä ollaan, niin se, että sä saat tukea siihen kehittymiseen, niiden ongelmien ratkomiseen, mutta myöskin on ehkä se joku taho, joka auttaa sua tunnistamaan niitä vahvuuksia ja miettii, että miten sä pääsit mahdollisimman paljon niiden kautta työskentelemään. Niin. Ilman tavallaan sitä kulttuuria meillä on vaan taitavia yksilöitä, eikä yhdessä siitä tavoitteesta syttyvää ja innostuvaa tiimiä. Että kyllä se Culture Audit on ollut yksi semmoinen konkreettinen asia, mikä me ollaan koettu tosi hyödylliseksi, että se, että sitä tekemistä on monella rintamalla ja monella tasolla, niin se pakotti myös meidät itsemme keräämään se yksiin kirjoihin ja kansiin ja ehkä myös jäsentämään sitä vielä entistä selkeämmäksi. Se, että meidän ihmiset on sitoutuneita ja innostuneita, aiheuttaa sen, että ne haluaa myös asiakkaita palvella parhaalla mahdollisella tavalla.